Ilmastonmuutos on ollut pitkään vain sarja uhkakuvia, mutta aika muutoksen hallintaan on käymässä vähiin. Nyt poliitikoilta vaaditaan tulevaisuuteen tähtääviä päätöksiä, joilla taataan myös taloudellisen kasvun mahdollisuus. Monilla aloilla ilmastonmuutos on myös taloudellinen mahdollisuus. Absolutely. There's huge commercial opportunities here. If you just take one example, the idea of trying to get China and other large emerging markets to transition to clean technologies for clean tech companies in Europe and the US, that's a huge opportunity because they can sell the wind turbines, the solar panels, perhaps in the case of Finland, sort of the biomass technologies and plants to these new markets, and it becomes a sort of massive commercial and economic opportunity. James Murray toimittaa Business Green-nimistä verkkolehteä, joka kertoo vihreän talouden uusista mahdollisuuksista. Iso-Britannian ilmastolaki luo maan taloudelle vakautta, jolle voi rakentaa tulevaisuutta. Englannin esimerkki osoittaa, miten tärkeää päätöksiä on tehdä kansallisella tasolla. I think there's been too much focus on the idea that the Copenhagen summit would solve everything and give us a wonderful international treaty and everything would be okay. But international action does not on its own stop 1 ounce of carbon dioxide going into the atmosphere. What you need is action on the ground. And to deliver action on the ground, sort of national measures are very, very important. The UK Climate Change Act has changed things in the UK. It has sort of made businesses sit up, take notice and realise that they need to change their operations. And they're beginning to do that. Myös suomalaisyrityksiä on lähtenyt vihreän talouden tielle yhä useammin. Joillakin aloilla se on välttämättömyys. Tosiasia on, että esimerkiksi fossiilisen energian, etenkin öljyn saatavuus, jatkuvasti vaikeutuu ja se tietää hinnan nousua. Nyt on etsittävä uusia vaihtoehtoja. ST1 on ehkä katsojille enemmän tuttu bensiinin jakelusta, mutta ollaan yritystä kovaa vauhtia viemässä uusiutuvan energian tuotantoon, sen eri muotoihin. Ja siellä meillä kärkituotteena on jätteestä valmistettava jäteetanoli ja sitten teollinen tuulivoima. Mutta miten haasteellista vihreä talous on yrityksille Suomessa tänä päivänä? Kyllä se aika haasteellista on ja sanotaan näin, että joutuu tekemään kyllä niin sanotusti omalla lompakolla, että vielä ei ole ihan niin kuin nämä ohjausmekanismit voimassa sillä niin kuin tavalla, kun toivoisi niiden olevan. Toki oikeaan suuntaan ollaan menossa ja se henki, että näitä asioita halutaan tapahtua ja viedä eteenpäin, niin kyllä se alkaa näkymään. Ja hallituksen kaavailut toimenpiteet, jotka nyt on tulossa lähivuosina voimaan, niin myös tukevat tätä meidän työtä. Some kind of act or legally binding commitment within Finland would have a similar impact on businesses here and planning here and emissions overall. And then you can begin to drive things forward at a national level. And of course, if you're successful at a national level, then you get huge export opportunities and economic opportunities that go with that. So there's urgent need not to focus so much on the international level and really try and take domestic action at home. And then you get the long-term benefits in terms of climate change, carbon emissions, but also jobs, economic prosperity. Cleantech-liiketoiminta on kasvussa myös Suomessa. Suomi ei ehkä ole markkinoiden suurimpia toimijoita, mutta kärkitekijöitä jo monella alalla. Näitä ovat esimerkiksi energiatehokkuus tai bioenergia. Jätteistä tehtävän bioetanolin osalta meillä ei ole enempää eikä vähempää tavoitteena kuin maailmanmestaruus, eli viedä tämä teknologia käyttöön kaikille maailman mantereille, jotta sellaisista jätteistä, joita ei voida muuten hyödyntää, niin voidaan valmistaa sitten bioetanolia, jota voidaan käyttää liikenteen polttoaineissa. Miten poliittinen päätöksenteko ja mahdollinen ilmastolaki voisi sitten vaikuttaa suomalaisyrityksen maailmanvalloitukseen? So therefore, if you're a business and you're deciding to invest in a low carbon technology, you know that you're going to have government backing for that because successive governments have to bring in the cuts in carbon emissions. So at the moment, if you're a British business, for example, looking to develop a new fleet of cars, you know that it makes more sense to have a lower emission version than a higher emission version because the tax structure and the incentives are in place. No kyllä tällainen niin kuin vuoropuhelun merkitys korostuu hirveän paljon, että nämä tavoitteet olisivat realistisia, sellaisia, että yritykset käytännössä niitä pystyisivät toteuttaa ja sitten tämä liiketoimintaympäristö olisi mahdollisimman pitkälle ennakoitavissa, pitkälle tulevaisuuteen. Energiasektorin investoinnit ovat kaikki hyvin pitkäaikaisia. Ne on 20-30 vuotta ja silloin tällainen vaalikausien mittainen niin kuin lainsäädäntötyö ei kovin niin kuin paljon vielä saa aikaiseksi investointipäätöksiä.